10 minuuttia. Ja boy, iso poika, 87 täällä taas. Mä oon menossa laivalle huomenna, tai no itse asiassa tänään periaatteessa, koska kello on 1 aamulla, 1:30. Mä lähetän 10:00 laivalle, niin mä menisin tehdä tämmösen shitpostin, koska mäkin haluan näitä. Tosin mun pari viimeistä videoa on ollut shitposteja. Tää on ollut shitposti. Tää oli ihan täys vitu shitposti, kun mä hämmensin, miten väki luulee, mä olin niin lyhyeksi. Tää oli semmonen niinku semi-shitposti. Tähän mä käytin vittuna aikaa. Tää oli vähän niinku shitposti. Tää oli vittu shitposti. Tää oli vitun kova video. Tää oli semi-shitposti. Tähän mä käytin vitusti aikaa. Tähän mä käytin vitusti aikaa. Ja nää on tulossa takaisin. Mut tosiaan, ennen kuin mä hypätän näihin, niin mä haluan sanoa, että nää kaikki YouTube-tulot, niinku nää kaikki tässä näin, tulee noin viikon myöhässä. Eli siinä ei näy, siinä ei saa, näy ensinnäkin striimejä parista, niinku mitä mä oon striimannut tässä viimeisen viikon aikana. Sit siinä ei näy, siinä ei näy tätä Amis-videoa, siinä ei näy tätä videoa, siinä ei näy tätä Jusu vs Jan-videoa, eikä siinä ei näy tätä videoa ollenkaan. Ekana me voidaan käydä niinku kattoo, kun väke kiinnostaa silleen. Niin, mulla on nyt on tosi hyviä mainoksia näissä videoissa. Tääkin on striimi, niin mä en edes aio pyytää siihen mainoksia, koska silleen ei ole mitään vitun merkitystä, mä voin vaikka poistaa ne tosta saman tieteen. You know? Mut suurimmassa osassa mun videosta on mainoksia. Esimerkiksi tästä meni jostain syystä mainokset, mulla ei mitään vitu hajua. Ja sit jos me vertaillaan tästä, mä oon tehnyt tästä $44. Ja nää on tosiaan dollareissa, kannattaa se muistaa. Niin kun $1.44. Kun saa tästä, missä on mainokset, mä oon tehnyt $6.55. Mitä toi on penniä? En tiedä, mitä ne Amerikassa käyttää. 6.55. Joten vaikka näissä on suurin piirtein saman kerran näyttökertoja, niin mä oon tehnyt tästä videosta niin kuin joku 6 kertaa enemmän massia kirjaimellisesti. Kumpikaan näistä ei ollut kauhean hyvä noiden näyttökertojen puolella, joku vaan 30 kohdalla. Mutta valitettavasti se on vähän ongelma mun videon kanssa, että hyvät videot saa vitun vähän näyttökertoja, mutta huonot saa vitusti. Sitten me voidaan hyppää suoraan tänne vittu kaikista kiinnostavimpaa. Mä tosiaan uppaan semi harvoin. Mä oon nyt yrittänyt panostaa enemmän laatuun, kuin siihen, että mä uppaisin enemmän. Mikä tarkoittaa, että mä teen vähemmän rahaa. Mut joo, ja also se, että se on shitposti, ei tarkoita, että se on huono video. Se vaan tarkoittaa, että se on vähän semmonen niinku turha video, you know? Täällä voidaan nähdä nää mun mahtavat vitun nainen 12%. Niinku mitä vittua, kattokaa nyt toi. Mut sit tässä on tää mielenkiintoinen. Mulla oli viime kuussa ihan helvetisti kasvoja, ja mä uppasin tosi paljon, ja striimasin tosi paljon, niin mä en oo tässä kuussa ylipäätänsä jaksanut niinku tehdä niin paljon hommia. Ja muutenkin nää tulee tosiaan sen viikon jäljessä, niin siinä ei nää niinku viime viikon paskat. Mut joo, mulla on ollut joku 1 800 000 näyttökertaa. Eiku, nää on minuutteja, voi vittu. Niin. Niin, eli 3 vuotta, 196 päivää on katsottu mun videoita. Ja näyttökertoja on ollut sen 800 000. Ja joo, tykkäyksiä 22 000, ei tykkäyksiä 1 000. Mikä on ihan hyvä ratio. Niinku 21 000 enemmän likee. Justi like on tullut joku 5 000. Se on kyllä vitusta vähemmän kuin viime kuussa. Joo, mutta tässä on tietty tämä, mikä kaikkia kiinnostaa. Mä en ole tässä kuussa tosiaan vitustikaan tehnyt mitään. Otetaan tästä pelkästään tämä kuu. Mä en tiedä, miksi tämä näyttää näitä miinuksella. Se niin kun, ei pitäisi toimia silleen, että superchatteja oikein pystyy refundaa. YouTube ei anna sun refundaa niitä, mutta mä en oikeasti vittu tiedä. Joku yksi ihminen on kattonut mun YouTube-redden. Tai YouTube-redillä mun videoita, niin on tullut vittu 6 senttiä. Mutta tässä kuussa tähän mennessä, mitä? $156. Ja mä en tiedä, miten vitus toi toimii noin, että se ottaa tosta vittu. Mut joo, se on ihan decent, vaikka tää kuukausi nyt ei olekaan vielä lopussa. Ja sit multa tulee laivavlogia. Mä lähden sinne vittu laivalle 3 päivää Antin kanssa ja käyn Turus. Kun meillä on putkiremppa, ja sitten seuraavaksi on Landtrekit. Landtrek-vlogit saa aina vittuna näyttökertoi. Tosin nyt mä meinaan, että mä teen vaan 10 minuutin videon, enkä montaa 2 minuutin. Ja sitten seuraavalla viikolla mä oon mun faijalla, niin mä saatan sieltä tehdä mun isän kanssa jotain videoita, jos sitä kiinnostaa. Mutta jo tästäkin voi katsoa niin kuin nopeasti näitä. Kannattaa myös muistaa, että tää nyt on tämän kuukauden. Tässä on mitä mä oon tehnyt tässä kuussa näistä videoista. Ja kannattaa kans taas muistaa, että ne on dollareita. Joo. Sitten me voidaan niin kun
Viime kuu oli ihan vitun kova. Okei, okay, jos me hypätään tänne. Mä nakkaas. Noi. Sitten niin vittu, kato kun oli tääkin kuukausi mukana, mentiin jo yli tonni. Joo, mut viime kuussa se oli $885 mä tein. Mut koska YouTube toimii silleen niinku snadisti vammaisesti, niin niinku noi maksut tulee 2 kuukautta jäljessä. Eli mä saan tässä kun ensi kuussa tulee nää rahat. Niinku viime kuun rahat tulee ensi kuussa. Eli ensi kuussa mulle tipahtaa semmonen $800 tilille, mikä on... Se on 720 G. Se on ihan nice. Se on ihan nice. Ja siitä tosiaan tästä 800, vaan 264 € on niinku AdSense. Tää on niinku mainosrahoja, niinku mitä on tullut mun videoiden mainoksista. Eli klikakkaa niitä vitun mainoksia, niin mä saan lisää massia. Joo, mutta tää on tosiaan vaan niinku mitä mä oon saanut mainoksista. Tää on mitä mä oon saanut stream-donauksista viime kuussa. Mikä on ihan vitun iso summa, siis oikeesti. Mulla ei ennen YouTubea ole ollut, mulla ei ole ikinä ollut yli 100 € niin kuin itsellä käytössä, ennen kuin mä rupesin tekemään YouTubea. Paitsi ehkä joskus jonain syntymäpäivinä. Mut siis nää on ihan hulluja summia. Mulla ei ole silleen niin kuin ollut omaa rahaa ennen YouTubea ollenkaan. Ja nyt mä tein enemmän kuin mun vitun mutsi. Joten tää on semilit, tää on semilit. Joo, eikä mulla taas sen enempää. Kiitti kaikille oikeasti, jotka heittää, vaikka heittää sitten vaan euron striimissä, niin se oikeasti auttaa ihan helvetisti. Se on aika helvetin lit. Joo, sitten me voidaan hypätä sitä edelliseen kuuhun, koska siis, no, miten tää YouTubessa yleensä toimii? Eri kuukausina maksetaan eri määrät rahaa. Joulukuu on kaikista parhaiten maksava, AdSensessä ja kaikki muut. Sitä seuraava kuukausi on kaikista paskin, joten silloin mä tosiaan teen vaan joku, mitä, $290. Se on aika paskasti, silleen. Ja sitten... Jos me hypätään tosta joulukuut. Miksi tää sit katos toi vittu joulukuun palkki? Siis tossa on loka ja tässä on tammi. Missä on joulukuu? No, niin mut siellä tuli kans se mistä massii. Mut nää on pelkiä AdSense tulee, mulla on tässä vaiheessa streambannit. Ne loppu keskellä joulukuuta. Vanhan kanavan noit AdSense mä en näe enää. Mut mä voin sanoa, että mä oon tällä kanavalla tehnyt yhteensä sen $1940. Niin se on €1500. Kyllä. Ei ollut vaikea tai mitään. Joo, mutta tämmöstä. Eikä tässä sen enempää. Mä, tiiäks, on semmonen avoin poika, että mun mielestä tämmösten ei välttämättä pitäisi olla salaisuuksia. Tosin mun veroprosentti on 0, ellei niinku vuositulot ylitä 10 500 €, niin mä saan joka vitun ikisen pennin pitää näistä. Ja tietysti ilmoitetaan veronantajalle kiltisti ja kristitysti ja ei pimitetä tuloja ja silleen joo. Ei kai siinä midi. Se oli näin yksinkertainen video. Eli, jos te haluatte tietää paljon mä teen kuussa, se riippuu striimaaks. Jos sen striimaa, niin 200-300 €. Jos striimaa, niin voidaan käydä oikeastaan lähellä 800 €. Tähän loppuun mä haluan oikeastaan antaa shoutit kaikille, jotka sponsoroi mua ja jotka antaa superchatismassia. Kiitti kaikille tämänhetkisille sponsoreille. Protip, sponsorit saa kaikkia kivaa paskaa. Mä pidän varmaan Landtrekkiä aikana noita sponsori katsojapelejä. Että sponssi on 5C6. Also shoutit kaikille, jotka heittää mulle superchatteja. Mä lähden nyt nukkumaan ja laivalle. Hyvää yötä, rakkaat.